On muille, niin kaikki rikit löytyy verkkokaupasta, millä ne saa sitten koukutettua. Koukutettua, että niitä löytyy eri kokoisia. Sitten siinä koukutuksessa löytyy tämmösiä kanssa. Siinä tuo painotus tuossa koukussa kiinni. Ja monta vaihtoehtoa on, miten ne sattuu taas koukutettua. Sitten spinnerpaittia. Kunkilta löytyy myös muita merkeitä spinnerpaittia verkkokaupasta. Laajat palikot. Mutta siinä oli nyt alakkuun vähän niin tavarata ja näillä sitä sitten lähdetään testailemaan. Löytyy Orkalta, Daivalta, löytyy sädejä, löytyy settejä. Vähän kaikille jotta, että siihen on pyritty, että verkkokaupasta löytyy kaikille jotta ja laajat valikoimat sitä tavarata, niin pääsee ihmiset kalvoon. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuviin.